Ertsi, oliko siinä pientä syysflunssaa päällä tuossa alkuviikosta? Joo, varmaan se sitä oli, että vähän kuumetta ja flunssaa, että varmaan vähän. Kroppo sanoi itsensä irti vähäksi aikaa, että varmaan ihan hyvää tekee. Sai vähän huilaakin, mutta totta kai harmi, ettei päässyt pelaamaan. Minkälaiset ne Ketterärin treenit oli tänne? Oli ihan hyvät, en tiedä oliko itse keksinyt vai oliko joku antanut sille ohjeet, mutta niin aika omaperäisiä juttu, että en tiedä onko Make itse kaivunut ne jostain vai mikä oli. Et se oli tuossa aamulla, niin muutenkin, en tiedä, taisi tulla vähän myöhässä paikalle sovituista ajoista, että muut oli ajoissa. Et ei mitään, oli kiva käydä jäällä ja sai vähän happoa ja alkoi ja kroppua, niin varmaan auttaa huomiseen. Niin teit vähän ekstraakin varmaan sitä kautta, saa sen vireen vähän nopeammin päälle. Joo, kyllä se auttaa, että saa vähän tuolta kurkusta ja kroopasta kaikki liikkeelle, niin kyllä se jee saa huomioon. Ja niin kuin sanoin, niin pitää käyttää vähän hapoilla, että ei voi ihan vaan niin ottaa iisisti. Mutta huomioon sitten nähdään ja viikonloppuna, niin toivottavasti jaksaa pelaa. Eilen pääsit kuitenkin tsiikaa peliin, miltä se noin niin katsomasta käsi näytti? No Lukko pelasi hyvin ensimmäisen erän ja siinä niin Eero teki monta hyvää torjuntaa ja sitä kautta niin kun päästiin, sitten me saatiin ylivoimalla kaksi ensimmäistä maalia ja sitten kolmannen seras mun mielestä pelattiin fiksusti ja viesti, että Lukko tavallaan hallitsi sitä peliä mun mielestä vähän, mutta ei päässyt niin kun vaarallisille paikoille, et se on tietysti tärkeintä ja oltiin niin kun tehokkaita, sanotaanko näin, ne paikat mitä oli, ne käytettiin oikeastaan ja niin se pitää ollakin ja hyvin puolustettiin ja eikä siinä oikeastaan mitään hätääkään ollut missään vaiheessa. Se ensimmäinen erä oli aina, missä Lukko vähän painosti, mutta sen jälkeen niin se oli mun mielestä ihan hyvin meillä hanskassa. Huomenna Jyväskylässä mestari vastassa. Varmaan aika samanlaista peliä kuin aikaisemminkin Jyppiin vastaan. Et paljon tulee kiekkoa päätyä ja siellä pitää olla skarppin hakeinen nopea pois. Joo, ei ole helpoin paikka pelaa kyllä vieras Jyväskylä. Et on vaikea paikka ja vähän maallisia otteluita ollut Jyppiin vastaan niin kuin nyt. Monena vuonna, että tiukka peli tulee ihan varmasti ja Jypil on kans NHL-apui siellä ja paljon hyviä pelaajia, että he pelaa semmoista aika liikkuvaa ja ei niin sellaista passiivista, että koko ajan mennään oikeastaan päästä vähän ja niiden päässä niin ne vaan siivoo kiekkoa pois omista ja odottaa tavallaan meidän virheitä, että pitää olla huolellinen ja hyökätä hyvin ja pelata ennen kaikkea rohkeasti, että se on se avainasia. Jes, kiitti. Kiitti.